Menepäs perkele suihkuun. Tää on ihan oikeesti hyvä suihku, vittu. Meillä on hyvä suihku täällä. Oi. Vittu kun tuulee. Näin täällä mennään suihkuun. Vittu tää on oikeesti. Tää on oikeesti vitun hyvä juttu. Hallasten nurkas kun pitää olla myös suihku. Ei tuu muuten mitään ellei saa mennä. Hiki jäi onneksi muualle kuin tuonne kainaloihin. Mä olen sitä mieltä, että Pasiranian kahdus voi olla yksi. Täällähän saattaa vähän lämpimämmästä. Mä en tiedä, onko tänään lauantailla sunnuntaa. Onko tää jotenkin tää päivät mennyt jotenkin tuntuu siltä, että mä en oikein tiedä, että missä mennään tänään. Onko päivä henki jonnekin? Pitää munat tuosta tehdä ja vähän jalkoväliäkin tässä. Mutta en mä tiedä. Minä olen sitä mieltä, että tässä ei ole mitään vikaa. Siistiä makevaa väittää, että tää ei kelpaa kellekään. Tää on oikeesti vittu. Tää on ihan jees suihku. Minä olen sitä mieltä, että suihku se on mitään vikaa. Kyllä tää pitäis perkele kelpaa hienosti rouvallekin. Ja neidillekin. Ja mitä näet nyt onkaan, niin pitäis kelvata perkele. Ai. Minun mielestä on epäilyttävää, jos ei kelpaa. Onhan se nyt tietysti silleen, että ehkä me pikkasen siivoamme vaihtoon. Jotain. Hyvin toimii tämä systeemi. Onhan tää vähän tämmönen tietysti. Sitten tulee vesi tulee sisään ja suihku toimii tosi hyvin ja ei mitään vikaa ei oo, niinku varpaatkin näkyy tuolla ja näin poispäin. Mitään vikaa mä en näe tässä tilassa, tää toimii todella hienosti. Ja oi. Tässä on niin paljon kuin haluaa, että jos sulla on LP-levy. Se on muuten kamera, mikä kuvaa mua saatana parasta aikaa. Mut joka tapauksessa hyvin toimii systeemi.